Heillä oli oma roolinsa myös Suomen itsenäistymisessä ja idänsuhteiden. Mutta on ollut vangittuna myös tämä housupuku päällään Kalevan vankileirillä, joka siellä. Tässä on erittäin hyvä asiantuntijapuheenvuoro Marko Tikalta, joka käsittelee sitä, että sisällissodan. Tämä osio kertoo sisällissodan jälkeisestä ajasta ja Alexander Solzhenitsyn erittäin tunnetusta kirjasta. On moni lukenut tämän Solzhenitsyn kirjan. Tähän voi tutustua vaikka paremmalla ajalla, niin tässä on suomalainen henkilöistä, niin niistä löytyy jäämistöä myös tuosta. Eli sota on hyvin usein sen aikana. Suuri osa näistä lähetetään Pohjoismaihin, eritoten Ruotsiin. Myöhemmät neuvostojohtajat on myös tässä neuvostohistoriassa pienempiä johtajia, joten Leninistä. Suomi ei enää meille valtio. Ja huippuvuosi nähdään 2013, oli aina yrityksiä tapahtui 2000. No, täällä paikalla. Neuvostoliiton tavoitteet huomioon esimerkiksi meidän presidentin valinnassa. Kostkivskiin neuvottelemaan tämän pois ja saada sitä republikkaa. Tälle puolelle rajaa kuin itäpuolelle rajaa. Todellinen idän tietäjä varmaan tietää. Myös kauppaa ja juotu ystävyyden marjoja.